Näin lähdetään liikkeelle ja Hillilä ja Heimo kärkee kakkoseksi Hämeenkorpi. Ja sitten Herralla takaa haittaa Raun ja vetää kahden ohi, nousee Väimängälä kolmospaikalle. Ja mitä tekee Pitsu Racingin kapustolla ja Saapillaan Mika Ilomäki ja lukuisia muitakin saavutuksina totesin. Vastavuokaa triplasijoituksia. Voitosta esimerkiksi täällä ja lähdetään edelleen kolmospaikalla on nähdäkseni 4 ja lähdetään liikkeelle ja Kilpeläinen, mutta 4 rinnan Herralla Mikko vielä samaten Viispanen, mutta kärkeen tulee menemään punavalkoista kappale haappaveteläisiä on jo A-finaalissa ja se on Viitalan Jani. Ja tuleeko toinenkin, nimittäin nyt sen Herralla ottaa Väinvängälä tuon kärkipaikkansa. Ja näin Herralla on kärjessä, kakkospaikalla Ollila, kolmantena Iso Hookana. Sen jälkeen rasva on noin 100 metriä ja Kilpeläinen tulee ainakin miljoonaa ja hommia, jolla on lopetettu kesken. Ja Vanilja Tuoksunen Bundelmaa paikana ja Iso Hookana saavuttaa koko ajan kärkikuljettaja. Ja tässä vaiheessa Ollila, joka on kolmantena, pakituttaa tilanteessa, että pitää hyvin tarkasti. 9. tänä päivänä, se on satavarma asia, kun lähdetään liikkeelle ja tasainen lähtö. Ulkoa lähtee nousia Iso Hookana ja Iso Hookana vetää paketin. Pyörähtää Iso Hookana ja saman tien hän saa sitten hommat siihen malliin hoidettua, ettei pysty jatkamaan, väittäisin, kun Raudaskoski nelospaikalla Hämeenkorpi vitosena ja näin yksi kappale kalustoja savuttaa tuolla alhaalla uhkaavanlaisesti. Nouseeko Viitala jälleen voittoon? Käy kuten Kokkolassa, se jää nähtäväksi. Nimittäin on 55 Hämeenkorpi. 2 kierrosta on vielä jäljellä ja näin sieltä tullaan 3-4 Grönportti. Näin probleemien sävyttämänä ja näin 8-3 Iso Hookana. Iso Hookana edelleen pystyy jatkaa ja siellä seisena ja nelospaikalla Hämeenkorpi ja näin lähdetään viimeiselle täydelle kierrokselle. Viitala kärjessä noin 30 metriä rasvaa tulee Kaakkarin takana. Saman verran perässä Raudaskoski ja Raudaskosken takana tulee 5-5 Hämeenkorpi. Tämä nelikko on matkalla ja sen jälkeen 4-9 Herralla istuu liian lähelle. Sen jälkeen vielä kerran jatketaan ja päivävoittajaksi tulee olemaan 7-9 Jani Viitala Haapallisella ja autovaralta Suomessa. Tarvitaan siihen, että Kokkolassa jäätiin 7-5 eli Matti Paakkari. Räähen aamuperässään Volvo päivän 3. 2. ja päivän 3. on 9-7 Tuomas Raudaskoski Paratiisin moottoriurheilijat kuumaa voodillaan. Ja ulkoradalta 5-9 Tomi Ruuska Haapaveden autovaralta Fiatilla, joka menee saman tien ykköspaikalle. Käytetäänkö samaa? Olympiavuosinumerolla Printtinen ja Mikka tässä vaiheessa on tuossa kakkos-kolmossijalla. Jompikumpi tuossa on kakkossija, on ehkä liian kovasti sanottu kolmossija. Auton laitto, talon rakennus, toisilla se on harrastus, meikäläinen on staapi valmiina. Topi keittiöt osakeyhtiö Ydelmat, Veision, AP, Vituri ja Paavola, C, Heikkilä, KT ja Maitokolmio. Ja näin mennään molemmilta puolelta osin ja se tarkoittaa, että hyvin saavutettavissa, kun kilpailijalle numero 52 mustavalkoinen lippu syynä perään ajo. Tasaisissa merkissä ei ole mitään hätäpaikalle. Sitten on takana 4. Ilomäki ja 4-9 Herrala jo 5. Vaikka pyörässä alussa ja näin sekä 5-3 ja välieri 4. nousee Herralla loppujen lopuksi 4.
sitten vielä saapisi Fiat. Näin lähdetään liikkeelle ja Raudaskoski kakkosradalta sisäpuolelta Harjula, mutta väliin tulee vielä Piispanen kakkoseksi ja sitten Harjula. Tulee ja kuittaa kolmospaikan kyllä viileästi haltuunsa. Ja viedään vähän enemmänkin. Mannisen Mikko oli kyseessä Mani Motorsport-koodilla. Ja näin Mikon kannalta tilanne se alkaa olla hyvin. Kakkosena Herrala kolmantena, Piispanen nelosena ja viitospaikalla tulee Harjula Harri. Automyynti Oottelissa kanssa. Paikalla Niko kyseessä nimenomaan 4.9. kalusta numerolla Piispanen nelospaikalla ja vitosena oleva Harjula on toki hieman saavuttanut Fiatillaan ja näin 7 autolla tämä lähtö ajetaan. Leppisaari ulkoa Ruuttula sisältä ja kyllä Ruuttula menee kylmän viileästi ykköspaikalle. Pitääkö enää ei pidä, vaan Rintakosken Sami, Kauhajokelaiskkuljettaja kylmän viileästi ottaa tuon oman paikkansa. Kolmanneksi nousee Herralan Niko. Eilenhän Niko oli ihan mukavissa asemissa, oli kaikkolta. Muuta ei voi sanoa, mutta vielä tilanteet ne elävät ja saattavat muuttua. Rintakoski edelleen kärjessä kakkospaikalla Ruuttula ja Herrala päättää ottaa jää Herralasta ja jää kymmenkunta metriä saman tien Grönforsi on kiinni Leppisaaressa ja myöskin viimeiselle täydelle ratakierrokselle on lähdössä eduksi. Näin väittäisin kun natkaan 300, mutta mitä tekee Herrala? Onko tuossa B-finaalin vai C-finaalin paikat? Myöskin Grönforsi on vielä ihan asemissa. Rintakoski ja seuraavaksi 4 ja 8 Ruuttula B-finaaliin ja Herralan Niko C-finaaliin. Sieltä kaksin kappalein Kerttula sisäpuolelta Koskinen ja 2 mutta kärjessä on Koskinen. Koskinen kärjessä, Kerttula kakkospaikalla, Kurikka sijallaan 3 ja nyt tuo nelospaikka vaihtuu ainakin toista. 85 mustavalkoinen lippusuina törmääminen, näin tuo syy sanottiin ja Väisänen on ottanut 5 paikan. Matka on vielä ja sehän muistetaan, että kierrosmääriä niitä lisätään 1 kappaleella kun on vuorossa Hitsala. Väisänen siis edelleen kärjessä Kurikka kakkospaikalla ja Herrala on nousemassa voittokamppailuun mukaan kun Kurikka lähtee jälleen kokeilemaan. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kurikka kärjessä Väisänen kakkosena, Herrala siellä 3, Ivanka nelospaikalla. On tehnyt ratkaisevaa eroa, sitä on 2-30 metriä, kun Herrala lähtee ulkopuolelle. Ja nyt on ahdasta Herralalla, mutta pystyy pitämään oman paikkansa.